Mietitkö sä koskaan, miten sä oot päätynyt tähän duuniin ja tähän pisteeseen elämässä? No joo. Ja just tähän aikaan vuodessa, kun näkee nuo penkkarirekat, niin miettii sitä, että onko itse siinä pisteessä, mihin halusi päästä, kun oli itse tuossa vaiheessa elämää. No, millainen sä sitä halusit olla? En mä smitti sano. Häh? Come on, sano nyt. En mä kehtaa. Mä oon viime aikoina miettinyt, että tuliko musta sellainen, kun mä halusin lukioikäisenä olla. Mahdollisimman nuorena pitäisi aloittaa opinnot, ja sen takia tämä nykyinen tilanne on niin mahdoton. Julkisuudessa on puhuttu, että nyt kun korkeakoulujen opiskelijavalintoja on uudistettu, niin nuorten pitäisi entistä aiemmin tietää, miksikä ne haluaa tulla, ja että jatkossa ylioppilastodistus määrittäisi niitä mahdollisuuksia aiempaa enemmän. Kyllä mä luulen, että läpi aina pääsen, mutta ei se, siis jos saa B-paperit tai jotkut semmoista, niin se on vähän ikävä sitten. Jatkomahdollisuudet karsiutuu aika paljon. No, lyödäänkö ihmisen tulevaisuus nyt lukkoon jo lukiossa? Ja miten mä edes päädyin tekemään, mitä mä teen? Kun penkkarirekat ilmestyi odottelemaan lähtöä Kaivarin rantaa Helsingissä, niin me mentiin kuvaaja Roosan kanssa vähän haistelemaan tunnelmaa. Silloin kun mä olin lukiossa, mä olin norssis, niin meidän piti aina tulla ekana tähän jonoon. Niin mä en tiedä, onko noi nyt kans niinku ns. Meiltä. Nää niinku kaksi ekaa rekkaa. Niin mennäks kattoo, jos noi on niinku my brothers and sisters. On se, ai että. Ootteks te norssist? Ootte. Hei, mäkin oon. Joo. Voidaanko me jutella teidän kanssa? Onks teil portaat tuolla takan? Mennään Roosa tonne. Tuolla oli jo ihan hyvä juhlatunnelma, vaikka kello läheni vasta yhtä. Ei sit oo niin kauan. Onko tää turvallisuussyistä vai miksi tää on tässä? Monet te ootte tullut tähän, te ootte ekat tossa jonossa. Ennen yhtä toista. Joo, siinä vai. Oikeesti? Joo. Ihan hullua. Te ootte siis värjötellyt täällä 2 tuntia jo tässä vaiheessa. Kyllä. Tää on elitistien taakka. Tää on elitistien taakka, joo, kyllä. Onks kivaa? Joo, on. Todellakin. Viimeisiä viedään. Kyllä tässä pitää ottaa easy nyt lukkien jälkeen. Vaikka fiilis tuolla oli selvästi nousemassa, niin monen mielessä oli silti alkava YO-kokeisiin valmistautuminen ja kasvaneet paineet onnistua siinä. Mut onko se teidän mielestä fiksu toi niinku pääsykoe-uudistusjuttu? Joo ja ei. Siinä on hyviä puolia, mutta sit siinä on just se, että ylioppilaskokeesta tulee kaikille tosi stressaava. Joo. Me ollaan eka vuosikurssi, jolle se tuli sillain, että meidän jatko-opinnot menee kirjoitusten perusteella. Niin te olette koko lukion ajan tiennyt, että teidän pitäisi suoriutua nyt? Ei oikeastaan. Me saatiin tietää ykkösen ja kakkosen välisen kesänä, että mitä periaatteessa sun pitää opiskella, jos sä haluat mennä jonnekin tiettyyn paikkaan. Siis se oli tosi vaikea sen takia, kun sä sait tietää, mitä kursseja sun pitää opiskella lukiossa, puolessa välissä lukioon. Moi! Moi! joo. Haluatko sanoa, mitä mieltä sä oot tästä nyt ihan tälleen kasvattajana ja opettajana? Tämä on paremminkin johtanut siihen, että oikein valikoidaan sitä niin. Mielipaikkaa. Ei oikein hyvältä näytä. Jos koulutusta ajattelee sellaisena putkena, niin näiden nyt tehtyjen uudistusten tarkoitus on saada opiskelijat nopeammin sinne korkeakouluun. Valtiolle tämä on ollut toivottavaa esimerkiksi siksi, että ihmisten työurat pitenisi alkupäästä, eli että Suomessa olisi entistä nuorempina valmiiksi kouluttautuneita ihmisiä. Koululaitos, se on mun mielestä kyllä hyvä sana, se kuvaa hyvin tätä. Tämä on laitos. Sitten samalla iso osa näistä opiskelupaikoista varataan ensimmäistä korkeakoulupaikkaansa hakeville, millä pyritään siihen, että entistä suurempi osa olisi uusia opiskelijoita ja että mahdollisimman moni saisi jonkun opiskelupaikan. Mutta ainakin mulla itsellä tulee enemmän paineet näistä YO-arvosanoista. Mä luulen, että silloin kun olin itse abi, niin mä en olisi tykännyt siitä ajatuksesta, että mä katon millaiseen korkeakoulupaikkaan mun todistus riittää ja sitten vaan tyytynyt siihen. Vähän nyt sitten se kärjistät liikaa, että sitten on kuitenkin, tällä hetkellä on joko YO-todistus tai sitten mennään pääsykokeiden kautta. Mun vanha fyssan maikka taitaa olla oikeassa, koska vanhassa valintamallissa opiskelijoita valittiin kouluihin myös kokeen ja todistuksen yhteispisteellä, niin arvosanat vaikutti noin 65% sisäänpääsyyn. Nyt kun valintoja ei enää tehdä yhteispisteellä, niin sillä valintakokeella on edelleen iso rooli erillisenä valintatapana. No kerro nyt, Matti, mitä sä halusit tehdä, kun sä olit abi? No okei. Jos on edes pieni mahdollisuus, että tää lohduttaa jotakuta, niin mä voin paljastaa, että en mä suunnitellut tätä, mitä mä nyt teen työkseni, tai enkä mä oo tullut mistään koulutusputkesta suoraan.
Mulla se meni suunnilleen tälleen. Silloin kouluikäisenä mä halusin tehdä leffoja, niin mä opettelin itse kuvaamaan ja leikkaamaan videoita. Ja sit kun mä olin abi, niin mä kuvittelin, että mä menen jonnekin leffakouluun, niin musta tulee joku suuri ohjaaja, käsikirjoittaja, Nero. Vaan sit sun pitää niinku pitää sitä kättä, se tai se, ihan niinku se käsi enää toimis. Mut mä en päässyt suoraan kouluun. Ja se vitutti, se tuntui siltä, että loppuko tää nyt tähän tää filmihomma. Vaikuttaako nämä uudistukset sitten toimivan? Tätä mä olisin mennyt kysymään opetusministeriöstä, jos kaikki asiaa tuntevat ei olisi ollut talvilomilla. Mä sain niiltä kuitenkin mailitse vähän infoa. Koska nämä uudistukset on vasta saatu valmiiksi, niiden toimivuuden arviointi on vielä hankalaa. Esim. Ensikertalaiskiintiöt otettiin käyttöön vasta 2016. Tilastokeskus kuitenkin kertoo, että vaille opiskelupaikkaa jääneiden määrä on kasvanut edelleen. Esim. Viime vuoden ylioppilaat 70% ei heti jatkanut niitä opintoja. Ministeriön korkeakoulupolitiikan vastuualueen johtaja Birgitta Vuorinen sanoi mulle, että myöskään se opintojen aloitusikä ei ole lähtenyt vielä toivotulla tavalla laskuun. Birgitan mukaan ton uudistuksen suhteen lupaa hyvää se, että ensikertalaisten määrä korkeakouluissa aloittaneista, niin se on vähän kasvanut. Tämä muutos ei ehkä ole ihan niin dramaattinen kuin monet ajattelee, mutta kaikesta huolimatta tällä tavalla noin meidän kohtaamat abit koki oman tilanteensa. Tuntuu, että pitäisi olla sikahyvät arvosanat, että jos haluaa päästä suoraan papereille jostain. Kyllä niin kuin voi sanoa, että nämä poliittiset päätökset ja kaikki nämä, niissä on aika paljon kritisoitavaa. Silloin lukion alussa, niin se, ainakin mulla se stressi oli ihan hirveän suurta. Joo, mullekin, mä olin ihan paniikissa sen uudistuksen takia. Mä joudun ottaa sairauslomaa silloin siitä, kun mä en vaan pystynyt käydä koulua, kun se tuntui stressaavan aivan liikaa. Okei, okay. Toi on jo niinku... Siis aika ekstremeä. Juttuhan on se, että mä voin nyt kun saa uusia, voi täydennyskirjoittaa niin paljon kuin haluaa. Niin. Mulla ei mitään sitä noin, että uusin ja niin monta kertaa kuin mä haluan. Mä vaan teen sivussa vaikka töitä ja opiskelen, kunnes mä saan ne L ja E sieltä. Mutta on tokihan se ei kyllä nykyään sit tuu nopeuttaa sitä, jos ihmistä alkaa koko ajan uusia ja vaan venyttää sitä. Niin on, kun tää on rikki tää systeemi tältä, että sä voit vaan tehdä sitä. Vaikka mä tiesin, että tuo tilanne jännittää monia, niin mä en osannut odottaa ihan tollaisia stressin kokemuksia, enkä myöskään sitä, että joku sanoisi olevansa valmis uusimaan YÖ-kokeita hamaan tulevaisuuteen, kunnes ne arvosanat nousee halutulle tasolle. Tuolla ministeriössä painotettiin sitä, että on paljon korkeakoulupaikkoja, mihin ei tarvii pelkkiä laudaattureja. Mutta tämä ei selvästikään poista noiden abien huolta. Ja mä luulen, että se johtuu osin siitä, että moni haluaa jonkun hyvin tietyn paikan. Fysiikka. Eli lakimieheksi tai poliisiksi. Sen sijaan, että ne vaan haluaisi tuollaisesta opintoputkesta ulos, niin niillä on joku tietty unelma ja just sen ne haluaa täyttää. Ehkä YÖ-kokeen painottaminen yhdessä sen ensikertalaiskiintiön kanssa sattuu moniin, ehkä myös vähän muhun siksi, että se tekee jotenkin aiempaa näkyvämmäksi sen, että se nuoruus ei voi kestää ikuisesti. Et vaikka sä voit yrittää uudelleen vaikka siinä pienemmässä pääsykoekiintiössä, niin sulla ei silti ole ihan loputtomiin aikaa tehdä niitä valintoja. No entä mitä mulle kävi sen jälkeen, kun mä en päässytkään siihen leffakouluun? Mä menin suoraan lukiosta sitten armeijaan. Ja sit armeijassa mut rekryttiin tällaiseen toimittajaksi niin kuin pääesikuntaan kirjoittamaan juttuja. Ja siellä mä sain se idea, että mä voisin hakea Tampereen yliopistoon lukea journalistiikkaa ja viestintää tälleen varavaihtoehtona. Niin sinne mä sit pääsin ja mä tein kesäsin aina niin kuin kirjoittavan toimittajan hommia muutamassa eri lehdessä. Ja vähän niin kuin kesken kurssienkin tein niitä töitä. Yhten syksyn ylejärkkässä sen kurssin yliopistoon, että maisteriopiskelijat pääsivät niiden kanssa tekemään sellaista väittelyohjelmaa. Ja mun tuttu jättäytyi sit pois siltä kurssilta, niin mä menin sit sinne ovelle vaan kysyä, että onko tässä vielä tilaa nyt, että mä voisin tulla. Ja mä pääsin siihen, vaikka mä en ollut edes niin kuin maisteriopiskelija vielä. Ja sitten kun mä myöhemmin hain oikeasti töitä niin kuin Ylen ohjelmien parista, niin sen väittelyohjelman tuottaja suositteli mua siinä mun hakemuksessa. Ja sit osin siksi, että mä olin silloin lapsena opetellut ne videoleikkausjutut, niin mä sain duunin. Ja mä jäin vähän niinku sille tielle, eikä mä oon vieläkään saanut mun gradua valmiiksi. On selvää, ettei tää mun polku määräytynyt mistään mun YÖ-tuloksista, mut on myös selvää, että mä teen tasan sitä, mistä mä haaveilin abina. Tollasissa elämän risteyskohdissa on ihan luonnollista stressata oikeiden valintojen tekemisestä. Mutta ehkä tätä videoa katsoo joku, jota auttaa kuulla, että vaikka moni ei pääsekään just niihin hommiin, mistä haaveili, niin jotain hyvää, jotain, mistä ei vaan ehkä osaa vielä haaveilla, voi aina saavuttaa. Ainakin kun näkee vähän vaivaa tai ehkä ihan vahingossakin. Hei, no niin. Hyvä. Loistava. Joo, eikä se ole siinä.